Kato! Heitä nuuska! Ei mitään, kun mä näen Rane, niin... Mitä sä teet? Kun mä näen Rane, niin mä vedän tommosen potkun sitä Mä vedän suoraan niin päin. daijuu nimittäin vasurilla. Mä oon treenannut täällä, kun mä vedän suoraan, että et sä kupoliin. Aivan asia. Eipä mitään. Kato, mitä Batman ja Robin! Mitä Batman ja Robin! Mitä tässä? Haluais turpaa? Ai haluais mä turpaa? Aika hyvä. Oi. Ei, hullu se on. Säkin on hullu. No mä oon vähän crazy. Jennifer Lopezilla on maailman paras hanuri. Kuka? Jennifer Lopezilla on maailman paras hanuri. Mun mielestä Teija Paakkolalla on maailman paras hanuri. Mä voin kertoa! Et kenellä oli maailman paras hanuri? No. Esa Pakarisella! Esa Pakarisella on maailman paras hanuri, kun se vetää nimittäin niitä tjungia! Niin siinä nimittäin liikuttuu taivaan linnutkin! Kuka on kingi? Kuka on kingi? Quiet over the rules! Pientä respektiä tähän suuntaan. Tiedät mikä on hanuri? No varmaan tiedän. Ja seinää potkii täysin uramavaa! No niin, mä lähdin nyt nimittäin tuolla kansantalolla kuuntelemaan vähän tansseja. Et kuuntele hanurimusaa.